Tänään ollaan Espoon maaseudulla ja mun seurana on mansikanviljelijä Yrjö Rossi. Tervetuloa. Kiitos. Mä toin mukanani Valiopolar täyteläinen juustoa, koska mä ajattelin, että me tehdään leipä. Ja mitä sä oot tuonut? Mansikat ja sitten tällainen mansikka marpuree sose, johon on lisätty mansikan lisäksi vain 5% sokeria. Kuulostaa hyvältä. Mä haluan ehdottomasti maistaa tuota. Meillä on tässä kauraleipä pohjana ja laitetaan paljon pyrettä, eikö niin? Kyllä. Reilusti. Siitä tulee tosi upea väri tähän leipään. Ja mä viipaloin paksuja polarjuustoviipaleita siihen päälle. Kuinka pitkään sä oot ollut mansikaviljelijänä? Keväällä tuli 30 vuotta täyteen. Että... Oho, onneksi olkoon. Kiitos. Ootko missään välissä kyllästynyt mansikoihin? En ole. Ei tällaisiin herkkuihin voi kyllästyä. Siis herkkuihin, jotka ovat samalla terveellisiä. Tässä muuten näkee, kun tekee tätä leipää, että meillä on leipä valmis nyt. Yes. Ja siihen meni 30 sekuntia. Eli todellista pikaruokaa. Kyllä. Yksinkertaista terveellistä. Niinpä. Ja ihan vaan siis pari makua, mansikat, hyvä juusto. Ja hyvä leipä tietysti myös. Hyvä leipä. Maistetaan. No niin. Ja jos sä haluat lisää puhtaita pohjoisen makuja, osoitteessa valio.fi/polar löytyy muun muassa tämän leivän reseptin.